Oikein hyvää maanantaipäivää kaikille seuraajille. Ja en eilen enää joko jaksanut tai joutanut tai viitsinyt niin ruveta leipomaan, vaikka vähän luppailin. Niin tänään pääsin aikaisemmin töistä ja nyt muuten leivotaan. Leivotaan vaikka Elsan päiviksi. Onnea kaikille Elsa-nimisille seuraajille. Ja pitää koittaa minun Elsa saada kameraulottuvuus alueelle, niin Elsa lähettää kans sitten nimipäiväonnittelut. Sää on sateinen. Ihan on piemärkä, kun Lisun kanssa käytiin tietysti pissikakkalenkillä ja sitten tein vähän semmosia kotipihahommia. Niin eilen illalla kans piti ensimmäisenä eilen tietysti kissat ja koira ruokkia ja kantaa sisälle puita ja verannalle puita ja tuhkapönttöviiä, biojäteastiat oli täynnä ja roskapussiakin piti keskiviikkona tulla tällä viikolla tyhjennys. Niin seli, että miksi en sitten leiponut, mutta nyt ruvetaan leipomaan. Siellä on semmoinen siis tihkuttaa vettä koko ajan. Joku 8 astetta lämmintä, semmoinen ihan lupsakka syyssää. Ja minun teki mieli sitten viime viikolla jo mietin, että sitruunakakkua vai päärynä kuin banaanikakkua, päärynäkakkuakin voisi joskus kokeilla. Kunhan en liene kokeillutkin ja eihän se onnistunut, siitähän tuli ihan likilaskusta. Mutta nyt kokeillaan ainakin banaanikakkua ja tätä minä olen tehnyt monta kertaa ja kyllä se on yleensä aina onnistunut. Tämä on semmoinen kuin myllyn paras ohje. Aineet löytyy sieltä. Siellä on ne ihanat Bison Friesin pennut. Vehnäjauho, siis kuivat aineet ensin sekoitetaan, niin siihen tulee vehnäjauhoa, sokeria, leivinjauhetta, sitten kanelia, inkifjääriä. Minun piti koukata siltä kakkosasunnon kautta, kun minä en muistanut. Siis eilen jäi siitäkin kiinni leipominen, kun ei ollut leivinjauhetta, kun minä olin vienyt sinne. Nyt muistin kyllä ostaa kaupasta leivinjauhetta, mutta en muistanut ostaa inkivääriä. Ja se oli inkivääri, mikä siitä nyt enää on. Pari teelusikallista, onneksi se riittää tähän. Tähän ei mene kuin yksi teelusikallinen. Ja sitten mulla unohtui tuo perunalaatikko verannalle siellä, niin kävin ne äsken hakemassa töistä tullessa. Se niistä mausteista. Ja sitten 2 desiä, tai en sano määriä vielä mitään, minä voin kirjoittaa ohjeen siihen alle. Kermaa tulee nesteeksi, mutta ensin kuivat aineet sekoitetaan, sitten siihen lisätään nämä kerma, kananmunat, banaanisoseetta, eli ohje sanoo, että 2-3 desiä banaanisoseetta tarkoittaa samaa kuin 2-3 isohkoa banaania. Ne sitten tuolla sauvasekoittimella ihan mössöksi ajetaan ja sitten vielä 1,5 desiä juoksevaa markkariinia tai oivariinia. Minulla ei sitä ole kuin ehkä 1,5 desiä. Niin sulaa voi käypi hyvin, se on siinä menossa. En osaa sanoa, pitää nyt kahto. Tuolla on pienempi nokare ja sitten tuosta lisää, niin onko se 150 grammaa voita, niin 1,5 desiä ei ehkä, en tiedä. Siitä se selviää. Tehdään nyt ensin tämä banaanikakku ja sitten katsotaan vieläkö intoa piisaa tehdä, mutta astianpesukoneet pyörii ja pyykkikoneet pyörii ja semmoista antaa niiden tehdä työttään tuossa taustalla, ei myö niistä häiriinnytä, mutta minä rupean mittailemaan nyt aineksia. Tässähän näitä karvasia kavereita pyörii jaloissa. Siellä on Elsa. Pyykkikori ja Elsa haistelee. Laitetaan pyykiin
kunhan tuo kone lopettaa. Niin, Jesse tuli sisälle. Oli ilon ja onnen päivä. Niin. Mensa ei paljon kamerosta piittaa. Kesken uniinsa tuli tuohon, kun Jessen päästin sisälle. Niin. Tää kohta koittaa kuvata uudelleen. Täällä on nyt semmoinen tilanne, että kuivat aineet on tässä. Vehnäjauhot. 5 tesiä vehnäjauhoa, 2,5 teelusikallista leivinjauhetta, 2 teelusikkaa kaneelia, 1 teelusikallinen inkivääriä. Ei ole vielä kaikki kuivat aineet, kun sokeri puuttuu, eli 2 desiä sokeria. Vaniljasokeria tähän ei tule, mutta laitetaanko? Tehdäänkö presiis ohjeen mukaan? Mä riskaan tämän tyhjän pussi Elsalle lelun. Elsa on kova leikkiä. Otatko Elsa lelun? On sillä pallokin tuossa, mutta... Oho, se meni siihen pyykkikoppaan. Vasemmalla käillä, niin ei ollut oikein silti kohdillaan. Elikkä 2 desiä sanoin. Paljon varmaan kakuista kaan piittaa. Ei tuonne nimipäiviksi niin tarvii. Suuria juhlallisuuksia. Siinä on nyt 2. Sitten oli ihan tosiaankin niin. Minä muuten tähän jätin tämän voipakettipaperin sen takia, että muistan näyttää, että muistui mieleen tuolla leiviuunilla, kun nyt on paistellut ja muuta, että lapsuuden kodissa äiti aina nämä voipaketin kuoret säästi. Ja sitten kun paistoi esimerkiksi ruisleipä, jos uuni näytti olevan liian ärhäkkä, niin pisti tästä. En minä tiedä, liikkö siihen aikaan folio ollutkaan. Oli sitä ehkä. Mutta samaan asiaan ajaa, niin sitten tästä voipi vielä tämä sulavoi, mikä jää tähän paperiin, niin sulla siihen. Huonosti on tuo kamera, kun minä en nyt näe mitään, mitä tämä näyttää. Huutakkeen, jos ei näy mitään. Niin näitä minäkin rupeen nyt säästämään. Se jääkaappiin keräs näitä aina siellä säilytti. Ja sitten kun oli leiväntekopäivä tai joku muu, vaikka perunalaatikon päälle, niin voi tämmöisen laittaa. Tai murekkeen päälle, niin ei tarvitse tuhlata tuota... Hyötykäyttöä on niin sanottua kierrätystä, eikö se ole? Nyt alkaa olla kuivat aineet kasassa ja niin nyt, minä en nyt laita sitä vaniljasokeria, vaikka minä sitä joka paikka on tunkemassa ja tähänkin otin sen. Anna pois. Ja sokeri. Noin. Ja kuivat aineet sekoitetaan ja sitten lisätään nämä märät aineet, eli 3 kananmunaa. Tuo on täyslavetti ihan uusin. Mitäs tämä sanoo? Täällä ei tainnut olla kuin 1. Joo. Laviin. 1, 2 ja 3 otin isoimpia mahdollisia. Tässä on taas vertailun vuoksi niin suurin ja pienin tämän tuottajan kananmunakin otin. Mahdollisimman iso ja tuossa vielä ehkä 1 tuommoinen isompi, mikä voitais vaihtaa tuohon pienempään. Noin. Eiköhän se ole ihan sama, minkä kokoisia ne on. Siinä on sulaa voi. Minä mittaan tämän, että tulee se 1,5 desiä.
Ja sitten sen omenat, kun banaanit on täällä menossa tuohon pamiksiin. Ja sitten tuosta kermaa 2 desiä. Mä survon nuo banaanit ja sillä aikaa saa vähän vatkaimella pyöräytän taikinakoukuilla tuota kuivia aineita sekaisin. Sitten ruvetaan heittelemään noita nesteitä joukkoon. Märkiä. 3 isoa banaania oli ja siitä tuli 4 desiä. Että jätänkö minä nyt desin laittamatta sitten, kun 2-3 desiä piti panna banaanisosia, että varmaankin jätän. No, hyvä, se on omassa suussa. Kuivat aineet on siellä vatkautumassa ja nyt mitataan tämä. Sepä on kyllä niin, no ihan vähän jää, mutta en uskalla riskeerata, kun on kertaa monta. Ei banaanikakku kylläkään, mutta joku muu kakku on mennyt, ei nyt tilalle, mutta ei ole niin hyvin onnistunut, kun on ruvennut sooloilemaan. Siinä on nyt 1,5 vesiä, pistämme sinne. Noinikästi. Jaa, mitäpäs varten minä noin, pannaan tuohon jauhoon. Jauho, mitta kannuun, niin tämä kerma. Anteeksi, kamera heiluu. Siinä on nyt 2 desiä kermaa ja vaihdetaan sekkaan, mutta kun tuo on tuota kuohukermaa, niin ei parane ainakaan vatkata kovin kauan. Tai en minä tiedä, olisiko sille mitään merkitystä. Suuremman luokan merkitystä. Pannaan vähän aikaa kiinni, minä rikon nuo kananmunat. On kyllä mukava leipo. Uuni on päällä 175 ja nyt pitäisi sitten 3 desiä tätä banaanimössöä. Nyt ei voi mikään mennä pieleen, kun on niin tarkkaan mitattu. Nyt se Elsa rupesi leikkimään. Ja sitten vielä vähän aikaa pyöräytetään tämä myös se kanssa. Hyvä ainakin näyttää ja niin banaanilta tuoksuu ja tietysti kanelilta ja inkivääriltä. Kyllä se nyt on. Ei muuta kuin vuokavoitelemaan ja korppujauhottamaan ja sitten paistumaan. Tuolla kotitalouskoulussa tai sitten peruskoulun kotitaloustunnilla neuvottiin rasvaamaan vuoka sillä tavalla, että sulaa voita pyörittelee täällä ja pullasutilla viimeistelleen. Minä nyt tein silleen, kun mulla jäi tuota sulaa voita, niin hyötykäyttöön sekki. Minä olen joskus kerran elämässäni tehnyt tällä lailla, mutta minä en siitä tykännyt, kun sitä valluu sitä voita kuitenkin tuosta seinämiltä sinne pohjalle, niin sitten nytkin siellä on jo niin paljon, että kun pistellaanpas pois, niin sitten tuo korppujauho sinne tietysti tarttuu kans enemmän kuin muualle vuokaan, niin en tykkää just siitä, kun se on vähän vaikuttaa kakun ulkonäköönkin. Tämä on muuten tehtävä täällä lavuarin päällä tämä. Ainakin tämän torven korppujauhoitus. Muuten on koko seutukunta korppujauhossa.
Sitten. Nyt on tuo torvi jauhotettu. Ja sitten minä vaan pyörittelen tällä lailla kättä vasten, niin jaa, pannaanpas nuo ylimääräiset sitten tänne takaisin tänne purkkiin. Eikö sitä ole sitä spreitä, niin eikö sitä voi käyttää kans tähän? Mutta minä mietin, että miksei voi tehdä sitten silleen, että öljyä laittaa tuohon suihkupulloon, niin että miksi sitä pitää ostella sitten semmosia valmiita puokavoiteluun niitä spreitä. Minä kun pistän ylimääräiset tänne. Auttaa sen nyt aika hyvän sai. Niin hyvä, että kehtaa näyttää. Vaikka en siis todellakaan tästä hommasta tykkää. Vähän jäi tuolta ihan yläreunasta tuolta kohti. Vaijaks, ettepä työnniä mitään. Mutta ei sitä tarvi nähdä, kun se on ihan selkeä virhe. Sitten ruvetaan laittamaan. Miksi minä en nostanut näitä jo aikaisemmin valumaan? Nyt mulla on tämä kulhon pohjalle tämä jarru. Näppärä keksintö. Tosi näppärä. Täällä on nyt vähän noita banaanin kokkareita haittaakse. Kyllähän siitä olisi pitänyt yrittää saada mahdollisimman silleet. Meneekö tämä nyt sen takia pilalle? Ei kai. Ei tää oikein viihtis vatkatakaan. Pannaanko sitä ohi jo syrjään? Tämä sähkövatkaimen teline vessuun. Pitää ottaa isommat kokkareet pois. Hyvä on ainakin taikina. Sulla tuli mieleen yhtenä päivänä, kun siellä olin ja uunia lämmitin, niin semmonen sana kun ei, kun eilen kun viskelin niitä viimeisiä puita liiteriin, niin semmonen sana kun päänaluspuu, niin tiedättekö mitä tarkoittaa? Tai onko päänaluspuu, sanoo savolaiset tietysti, niin tiedättekö mitä sillä tarkoittaa? Onko tuttu sana? Minä voisin kertoa tai näyttääkin seuraavan kerran kun ollaan semmosessa paikassa, missä on leiviuuni. Siinä oli ensimmäinen vihje ja toista ei tule. Noin. Tää on tää minun suurin rengasvuoka. Toivottavasti ei nouse yli. Noin ikkäästi, ei kun uuniin. Nyt vaan sitten odotellaan.
Ootellaan, että kakku paistuu. Tuo hiukset on ihan kamala pehko, kun sitten jos kastuu tai on kostea ilma, niin sitten ne menee vielä enemmän kiharaan. Ja nyt on tällä viikolla perjantaina hiusten leikkuu, niin sitten ne pysyy taas kuosissaan. Vähän aikaa. Mulla on semmoinen hirveän hyvä tunne siitä uudestaan, tulevasta uudesta kodista. Tuntuu, että on niin kuin jo ikävä sinne koko ajan. Ja haluaisin, että päästä sinne asettumaan. Lopullinen muutto tapahtuu sitten, kun kissat vien sinne, että sittenhän sieltä ei enää muuta kuin päiväseltään pystyy käymään. Sitten on yöt on minun oltava siellä, missä kissat ja koira on. Mutta vielä se päivä koittaa ja ei kannata teidän varsinkaan murehtia semmoista asiaa, että kun kahden asunnon loukossa, tavallaan en loukossa, vaan itse aiheutettua. Mutta mulla on sellainen tunne, että se on ihan hyvä juttu ja hyvin minä siitä selviän. Kävinhän minä Juankoskellakin toista sitä mökkiä hoitamassa. Tosin, no talvellakin kävin lämmittämässä. Sinne on sentään 70 kilometriä, vähän vajaa 68 on sinne. Ja sitten kesällä varsinkin, mutta nyt on onneksi sisaren pojat ottanut vastuuta siitä, että on hoitaneet. En ole tarvinnut, minä en ole käynytkään. Mulle riittää tässä ja sitten nyt tulevaisuudessa. Se on varmasti vaan tilapäinen ja hetkellinen nyt. Toivottavasti mahdollisimman lyhyt hetki, että on kaksi paikkaa hoidettavana. Hoitaa voimavarojensa ja aikansa mukaan niissä sallimissa rajoissa. Ja sitten se toinen paikka on tietysti aika tavalla ollut semmoisessa luonnontilassa, että eihän siellä ole sillä tavalla niin kuin tässä niin nurmialueita kovin paljon ajeltavana, eikä sitten, että tietysti voi sitten kun sinne pystyy enemmän panostamaan, niin sitten tehdä siitä semmoista asutumman näköistä, että siellä on ikäihminen asunut pitkään ja sitten käypäläisiä, niin ei sit sillä lailla ole kukka ottanut niin kuin kokonaisvaltaisesti sitä hanskansa. Ja ei se siellä maalla. Minusta on ihan luonnon, siinä on luonnon peltoa ja niittyä ja toivottavasti myös luonnon kukkia. Minä ajattelin, että pitääkö viedä tieltä lupinin siemeniä sinne ripotella sinne joutomaille ja sitten noita, mitä on se koiranputki tai kumina tai miksi sitä sanotaan, niin sitä kun ne niin nätisti kukkii tuossa minun joutomaalla lupin eri väreissä. Ja no, vitsinä, mutta kyllä siellä näyttää lupiniakin olevan ihan omasta takkaa. Mutta perennoja en, että ei ollut nyt sitten tälle syksyä resursseja, että nehän olisi pitänyt näin pitkä ja lämmin syksy, niin olisi voinut syyskuullakin ruveta perennoita vielä siirtämään ja istuttamaan, mutta kertakaikkisesti niin ei sen verran isomman luokan projekti sitten, niin jätetään kevääseen, että keväällä kun routa sullaa, niin maat paljastuu, niin sitten sen verran teen sinne kukkapenkkiä ainakin, että saan noita leimukukkia siirrettyä ja pionia. Ja sitten nuo meinasin tuosta ne vuorenkilpeä siellä on. En tiedä, onko se hyvä vai huono asia, kun minähän olen täältä sitä pyrkinyt hävittämään sillä tavalla, että ihan pikkusesti on jättänyt. Mutta vien nuo kuun liljoja, kun tuossa ihan liian tiheessä tuossa minun leimukukkapenkissä ja pionipenkissä, niin niitä kuun liljoja, niin otan siitä harvennan. Ja sitten kaikkea kivaa, siellä on kivikkoa. Niin kivikkoryhmiäkin siihen ihan pihapiiriin saisi. Että hirveän semmoinen hyvä fiilis on itselläni, että kun on taas niinku semmoista, että on paljon tekemistä. Tietysti kun en omista sitä, niin sitten omistajan lupa pitää olla. Tuskinpa nyt kukkapenkkien laittoon ja en kasvimaata sen kummemmin laita, että noita lavakauluksia vien, kun mulla on niitä
ylimääräisiäkin ja sitten jos puran tuosta pois vielä noita entisiä takkastevuohia, niitä ostaa, ei ne ole kalliita. Niin sitten niihin laitan niin kuin porkkanaa ja kesäkurpitsaa ja tilliä, salaattia, tämmöistä persiljaa, pientä viljelystä. Ja sitten ajattelin kokeilla nyt sinne sitten tuota mansikkaa niihin lavakauluksiin, että kun sitä on tässä miettinyt monta kertaa, että siistiytyisi tavallaan tuo nurmialue, niin olisi huomattavasti helpompaa ruohonleikkurilla sitten ajella. Sitten sain työkaverilta luumupuun, taimen minä sen tänne istutin, mutta minä ajattelin, että veisikö sen, että se on just kerennyt juurtuvan. Toki varmasti saan häneltä kyllä lisääkin, niin sitten sinnekin keväällä aikaisin kun laittaa. Niin nyt mulla on täällä pihassa oikeastaan, jos ei tule niin kuivaa, mutta epäilenpä kyllä, että tulee, että saisin vielä kertaalle ainakin nuo nurmikot ajettua ja koivun lehtiä ja vaahteran lehtiä, sitä tehen vähemmäksi silpuksi sinne lanokkeeksi. Niin sitten tuota hedelmäpuitten verkottaminen jäniksiltä, että se on oikeastaan semmoinen ainut iso osoite, että en muuta ennen kuin sitten olen virallisesti muuttanut. Tai oikeastaan sitten vasta, kun tämä paikka on vaihtaa omistajia. Toivottavasti tietysti mahdollisimman pian, mutta en ole vielä tosiaankaan laittanut myyntiin. Että yhdeltä tuttavan välittäjältä kysyin, niin sanoi, että vähän liian kaukana, niin kuin hänen reviirinsä, hän tiesinkin, että on Kuopiossa kiinteistömaailmassa tuo Jorma Voutilainen. Oikein mestari myyjä, minä että se saa varmaan heinäladonkin myytyä huippuhintaan, kun tuota on niin mukava tyyppi ja varmasti alallaan pätevä. On se saanut niitä mestarimyyjä titteleitäkin, että sitten lähimmät olisi täällä tuo Heinäveen OP-kiinteistökeskus tai sitten Varkaudessa on tietysti kiinteistövälittäjiä, mutta sekin on vielä voimissaan, miltä minä, minkä kautta minä tämän nostin. Niin siinä on yksi mahdollisuus kysyä tietää, tuntuu sama välittäjä näkyy olevan siellä. Mutta kaikki tapahtuu aikanaan ja ensi kevät sanotaan uutisissakin, niin asunto omakotitalomarkkinoilla alkaa vilkastua, että nyt on semmoista hiljaiseloa, kohteet ei vaihda omistajia. Ja sitten pikkuhiljaa pitäisi hintatasonkin tulla ylöspäin, että kyllähän sitä hyvästä paikasta niin, ja itselleen toki rakas tämäkin paikka, niin haluu mahdollisimman hyvän rahallisenkin hyödyn sitten. Mutta tuota, en enää oikein vastaile, että elekkeen kysellä, että miksi, miten voit ja miksi. Kyllä minä voin, vaikka kui on ihana paikka ja tullut aina olemaan niin kuin rakas ja mielessä paljon. Ja kyllähän tänne pääsee ulkoilemaan sitten aivan huippu ulkoilun maisemat kanavan ympäristössä. Niin eihän tämä minnekään häviä maailmankartalta. Tämän talon, jolta minä ostin, niin sekin immenen kävi tässä kerran pihassa ja oli puhetta, että tulee käymään ihan ja vaikka yötäkin. Sitten kun hänellekin oli hirveän rakas paikka, mutta hän sairauden takia niin joutui sitten luopumaan. Niin hän on nyt kyllä sitten menehtynyt, että ei totta kerennyt yötimöihin tulla. Mutta varmaan tässä nyt saa sitten piipahtaa, mutta enpä minä ole käynyt. Lapsuuden kotiinkin on pyydetty, että tule kahtomaan, mitä muutoksia he on tehneet sinne, niin, mutta ei ole. Mikä on taakse jäänyt, niin se on jäänyt ja mennään vaan elämässä eteenpäin, niin nyt oikein innolla uuteen kotiin sitten ja sitten luvanko siellä ehkä pieniä muutoksia saisi tehdä. Mutta sinälläänkin ihan semmoisenankin, niin kyllä on jo niin kuin, on kiintynyt, tuntuu, että siellä on semmoinen hyvä henki. Ja jotenkin semmoinen, että minulle oikea ratkaisu, että näillä mennään, eikö se ole semmoinen sanonta, mikä käy melkein joka kohtaa. Mutta näillä mennään nyt sillä aatoksella, että 55 minuuttia oli kakun paistoaika ja kello on minulla siellä nakuttamassa, niin pitää lähteä jo kahtomaan, että se on ohjeen mukaan 55-60 minuuttia paistoaika. Niin katsotaan nyt, ettei polteta eikä paisteta liikaa. Mutta
Nyt siellä ei just saada. Lähtisiköhän Lissu pissille? Lissu ei tykkää kyllä vesisatteesta yhtä, että yritin äsken sitä houkutella, mutta ei. Juoksi karkku mokoma. Meillä olisi 20 minuuttia paistoaikaa. Vähän halkeilee. Minä sitä mietinkin, että taisi tulla liikaa vehnäjauho, kun minä sitä koputin sitä mittakannua, että se meni tiiviimpään, niin se oli sitten kyllä tasan sen 5 desiä, mutta olisiko voinut vähän vähentää, en tiedä, mutta ei se nyt ainakaan makua haittaa tuo, vaikka halkeilisi. Täällä on tämä muu seurakunta. Jesse nukkuu reporankana, Jesse lähti 6 aikaa ulos ja Elsa nukkuu siellä karvakasassa. Meidän nimipäivä sankari. Kahto alta kulmaa, että et elä vaan tule lähemmäs se vekottimis kanssa. Niin nukkukava on niin lämmin nyt, kun illalla lämmitettiin uunia. Otin pois. Ei ollut kyllä kuin 50 minuuttia uunissa, mutta tikulla kokeilin, niin ei tarttunut enää tikkuja. Näkeehän tuon, että irtoo jo vuokan reunoista, niin kyllä se on kypsä. Minäpäs kumoan sen lautaselle ja sittenhän me ruvetaan sitä, tai kuka ruppee, kuka ei, mutta maistellaan kuitenkin. Ja sitten tässä samalla, minun mielestä Martoissa äiti on tehnyt tämmöisen patalapun, missä on tämmöinen tasku, niin näin voi ottaa. Käytetään äkkiä kupua yllällä, että jos laskeutuu, niin onhan tuo vähän laskeutunut. Kylmää maitoa. Ja lämmintä banaanikakkua. Ei se mitään, jos vähän on epäonnistunut, niin hyvää on varmasti. On se vähän tuommoista kosteita, mutta tietysti se tekkeytyy. Mutta kypsä oli ainakin. Sitten, no jos on liikaa jauhoja, niin ei ole hyvä sekkään, mutta ei ole hyvä sekkään banaanille sitten, jos kyllä ihan kaikki aineet laitoin tasan niin kuin ohjeessa sanotaan. On ihan virheistä syyvä näin kuumana tätä. Pitää vähän pieniä niin kuin pienelle lapselle ja ruveta lusikoimaan tätä. Tätä kärsi ottaa varmaan vielä. Minä sain lusikaa. Kamerasta loppuu akku, niin mukavaa esonpäivän iltaa ja onnea kaikille nimipäivä ja syntymäpäivän sankareille. On tuota vielä pari pykälää, kyllä se kestää tämän maistelun ehkä. Tää on kans niin kuin moni muu, niin päivän parin päästä parasta. Eikö ihana tuoksu? En minä tiedä. Nyt vasta soi kello. Mitä tuota olisi voinut toisin tehdä? Ihanaa kylmän maijun kanssa. Hyvää makusta on ja varmaan niin kylmään yöksi, niin huomenna on jo huomattavasti makuu tassautunut ja ei ole huonoa nytkään, mutta jotenkin se päivän parin päästä niin kaikki maistuu paljon paremmalta. Ihana on niin kuin ihan suussa sulavaa, että ei voi olla epäonnistunut. Eikö vaan tullut leivottua, kun lupasin. Nyt taas sattaa sumuuttamalla.
pitäisi lähteä. Noita perennät on myös yksi, mikä pitää leikellä. Sitten minä ajattelin siirtää joko tänä syksynä tai ensi keväänä tuon Veronika-koiran ja Kasperikissan muistomerkin. Tuhkathan on sinne jo maahan liuenneet. Siihen laitoin sen kasvamaan. Sanokaapa nyt, mikä siinä kasvaa, se keltakukkanen. Ei se kanu, ei ku. Kohta se tulloo mieleen, mutta ja sit siinä on se iso kivilaatta. Niin minä siirrän sen kukaan ja sen kivilaatan sitten aina mukana, niin minne ikinä muutankin. Siinähän se muistot kulkoo mukana. Ei meinasi äkkiä sanoa se, mikä sen nimi on. Kyllä on vaikeeta. Mutta joka tapauksessa perennoiden leikkomisesta päästiin siihen, eli leimukukat pitää leikata matalaksi ja pionit ja puutarhakalusteita. En tiedä, mitä niille tekisi. Veisikö jo sinne toiseen paikkaan varastoon vai samaten kuin tuo puutarhakeinu, mutta kylläpä minä en vaikka jos niinku nopeasti keväällä ostaja löytyy, niin kyllä minä nyt raskin ne vaikka jättää tähän kiinteistöön. Säästyy vähän kuljetuksen vaivalta. Siellähän oli puutarhakeinu ja istuu ulkoportailla. Kyllä noissa niin vähän on ollut. Aitan rappusille tietysti, tai aitan siihen lavitsalle voisi laittaa. Tietysti siinä olisi kiva istua, voisi istua vaikka satteella. Mutta katsellaan, siinähän on se huima, ja missä on kaikki grillit ja jääkaapit ja mikroaaltouunikin taisi olla. Mutta se on sitten helteellä, mutta saahan sinne tietysti pitää ovea auki. No eipä mennä asioiden eilen, mutta tämmöinen video tällä kertaa ja kiitoksia seuraamisesta ja palataan taas päivänä toisena. Oikein hyvää maanantai-illan jatkoa. Heippa!